Ivy puske. Evet. Ei kättä. Oi, yes! Toinen. Joo! Meni kunnon vittu plain tosta noin. Ohohoi! Eli tommot ei pro plain, et mä annoin noitten mennä mun ohi ja sitten vastaa pois noin. Ei vittu rek. Vittu oli siisti. Sopii jäi. Tulee se varmaan kättä. Toinen mod. Tässäkin modissa
ihan se on tää crossi. Ei tarvii mennä vielä. Oi. Mä aloitin vaan. Oi! Mikä viitti! Ihan tajuton! Vene valaa. Tule jo Ben. Edessä. Pidi on just pelaa kahdella. Oi vittu, olisiko joku nähnyt toksen? Top midi jää Xboxilla. Jepä on saanut noita shotteja tässä matchissa varmaan kuin 4 tai 5. Jepä on vetänyt ihan törkeetä. Läpi. Ei hyvää muuta. 50 tehty. 2 sekuntia. Midi. Sortti. Toinen vielä. Hyvä. Nää on kyllä oikeesti huono. CTS1. Tuli midi oville. Sitten teille. Pala yli. Pala. Skootti se etes. Oho. Ajaja, vihde toinen kertaa konnasta. Konnas on yks. Kyllä itse. Tor. Mitä? Mitä? Mihin mä tapoin? Mitä tapoinko mä sen? Tapoin. Jalle. Jälkeen. Oho. Nice block. Sorry. Jäkää mitä smoke. Vasen palo. Oh, oikein jäi. Longille palo. Terus vielä yks. Top mid yks. Oh! Terus vielä snipa. Nyt mä tapaan senkin jo mennä. En mä näe mitään, kun toi smoke. Ehkä longille. Longilla scope. Tyhi, tyhmeä tyhi. Tuhu! Avi. Oh! Kolme oven läpi päähän. Jep. Mä valotan. Mä menen täällä sitten jotain. Mä missasin. Oho! Pään osuun. Nortti vika. Pysy viis. S hakee! Ja tulee kun tulee! Hei!
näin on. Oi,
perki. Oh! Nyt tää kyllä tiisti. Mä en syyttää vaan. What? Mä en tiedä oliko paitin. Joo. Kuskis on palo tuolla. Vahva toi sai. Kehän! Koppi. Koppi. Toinen ehkä 86. Mikko 86. Yeah.